Peace. Seitsemän oikee eri viis. Vasen helppo pitkä nyppy kaks. Oikee K jatkuu vasen täys miinus pitkä. Seitsemän. Vasen helppo sata. Oikee täys miinus viis. Oikee eri paali jatkuu vasen täys yli nypyn. Seitsemän. Huomio nyppy kaks vasen nopee jatkuu oikee helppo. Nyppy vasen nopee. Pitkä. Oikee helppo pitkä seitsemän vasen helppo viis. Vasen helppo yli nypyn. Vasen helppo yli nypyn jatkuu. Oikee täys miinus 500. Oikee. Niin, joo. Täys yli nypyn huomio 7 risteys vasen K. Täys yli nypyn huomio 7 risteys vasen K. 5. Oikee täys yli nypyn jatkuu vasen täys. Yli nypyn ja vasen täys yli nypyn 2. Nyppy oikee täys 5. Vasen eri. 2 oikee K pitkä. 5 vasen helppo huomio oikee nopee jatkuu vasen eri. 5 vasen täys. 5. Oikee täys miinus 5. Nyppy oikee nopee 2. Vasen nopee. Ja vasen nopee vasen. Vasen helppo 7. Oikee helppo 5. Vasen helppo 5. Oikee täys 100. Oikee täys miinus yli nypyn usko 7. Oikee täys miinus yli nypyn usko 7. Oikee helppo älä 7. Vasen täys 700. Oikee täys ja maali.